Anteeksi, mä kävisin tuolla. Mennäänkö sulla vielä kauan? Ihan pikku hetki. Nyt tarvitsis vähän apua. Kokeilis nyt. Morjes. Topikeittiöt. Tommosia tarttis. Hetki pieni. Homma hoidettu. Joo, tosi mukava paikka. Porukka oli mukava ja avuliasta. Juhuu, sain. Itse asiassa mä löysin itsellenikin hieman kaiken näköistä. Arjen askareissa, kuten kaikenlaisessa henkilökohtaisessa ja sosiaalisessa kanssakäymisessä. Avustamme kotisairaanhoidon palveluissa aina lääkkeiden jaosta ja seurannasta lääkepistoksiin. Suoritamme normaalit viikko- ja suursiivoukset sekä erilaiset kausisiivoukset. Meiltä voit tilata hoitotyön ammattilaisen sijaistamaan sairaana, lomalla tai vapaapäivällä olevaa hoitajaa tunniksi, päiväksi tai useammaksi päiväksi tarpeen mukaan. Ammattitaitoista kotipalvelua Rauman seudulla. Kantrai Oy. Rauman Lukko sai jälleen vieraita Helsingistä, kun tällä kertaa Jokerit saapuivat Raumalle tutustumaan esi-isiensä synnyinkaupunkiin. Lukko kävi lauantaina Turussa ottamassa 1-0 kuokkaan Sarjumpu Turun palloseuralta, kun taas Jokerit kaatavat perjantaina kotonaan Espoon Plussin maaleen 4-3. Lukon ja Jokereiden edelliset kohtaamiset ovat olleet erittäin vähämaalisia. Viidessä edellisessä kohtaamisessa ainoastaan yhdessä on tehty enemmän kuin 3 maalia. Näistä 5 Lukko on voittanut 4, joista 2 varsinaisella peliajalla. Huomioitavaa ottelussa on myös se, että tämä on näillä näkymin Jokereiden viimeinen vierailu Raumalle, ainakin runkosarjaotteluissa. 2 ensimmäistä erää olivat molemmilta joukkoilta tarkkaa puolustamista. Lukolle merkittiin 1 ja Jokereille 3 jäähyä. 3. erän puolivälissä Lukko pääsi ylivoimalle. Varsinaista pakkopeliä ei saatu aikaiseksi, mutta nopeana tunnettu Toni Koivisto näytti osaamistaan, nousi röyhkeästi maalille ja ujuttu kiekon jokirivahti Irvin Lelandin selän taakse. Syöttöpisteen sai Harri Tikkanen. Noin 5 minuuttia tästä ja loukkaantumisten kanssa taistellut Lauri Tukonen käytti Koiviston esimerkkiä. Röyhkeä ja maalille ja taululle lukemat 2-0. Jokerit pelasivat lopussa ilman maalivahtia. Lukkovahti Ryan Chapolskin nollapelihaaveet tuhoutuivat ajassa 59.01, kun Jokereiden kultakypärän Niklas Hart pääsi iskemään kiekon Chapolskin selän taakse. Raumalukon sankariksi nousi Lauri Tukonen, joka heitti puolesta kentästä kiekon ja tyhjään Jokerin maaliin. Ottelun lopputulos 3-1.
Toni Koivisto, tänään pari eka erää näytti, ettei saada maaleja ollenkaan aikaiseksi, vaikka paikkoja oli, millainen maku pelistä? No kyllä jäi erittäin hyvä maku, että mun mielestä pelattiin, tai molemmat pelasivat hyvää kiekkoa. Molemmilla oli siinä, meillä oli ehkä vielä vähän enemmän paikkoja, mitä Jokerilla oli tuossa. Saatiin sitten kolmannessa erässä tehtyä tarvittavat maalit, niin kyllä se aika hyvältä tuntui. No itse teit tämän voittomaalin, kerro siitä muutaman sanan. No itse asiassa Tukosen Late teki voittomaali, mutta mä tein sen eka maali. Ihan pitkästä aikaa mukava onnistuu. Pääsin hyvin siitä haastaa pakkiin tavallaan, huomasin, että itsellä on hyvä vauhti ja pakilla ei ollut niin hyvä vauhti. Pääsin sitä kiertämään ja ammuin aika terävästi putkiin ja tällä kertaa se meni sisään. No mitä mieltä sä olit, Teuvo Teräväinen sanoi tuossa, että tänään sai roikkua aika paljon, mitä mieltä sä olit tässä tuomarityöskentelystä tänään? No joo, mun mielestä se oli aika lailla molemmille sama. Et ehkä tulee välillä semmoisia pelejä, että se vähän vaihtelee, mutta ei mulla oikeastaan mitään se ihmeempää valittamista. Nyt mennään tammikuun tasaukseen, kaksi kertaa tulee Jyppi vastaan. Millaisia matseja odotat? No varmaan tulee olemaan tasaisia pelejä, että Jyppi on kuitenkin hyvä joukkue. Käydään ensin Jyväskylässä, tosi vaikea paikka lähteä sinne hakemaan pisteitä ja sitten tullaan kotiin heti seuraavana päivänä. Että tulee kyllä mielenkiintoiset kaksi peliä ole. Kiitti ja tsemppi niihin matseihin. Kiitos. Tänään erittäin tiukka matsi Lukkoa vastaan. Mikä maku jää pelistä? No joo, oli tosi tiukka peli ja vähän otettiin liikaa jäähyä. Sitä kautta Lukko pääsi pyörittämään YV ja pääsi paremmin peliin mukaan, mutta tosi tiukkaa taistelua, ihan maalin peli. Mun mielestä vähän ehkä liikaakin saa roikkua ja tuomarin ehkä vähän siinä mielessä huono mun mielestä. Että ei tavallaan tule taito niin paljon esiin, saa roikkua ja muuta, mutta no ihan jees. No miten tästä eteenpäin jatketaan pelejä? No meillä on viikonloppu kaksi kertaa Kärpät, että tulee tosi kovat pelit siihen. Tarvitaan akuttaa siihen seuraaviin peleihin. Mennään hiukan ajassa taaksepäin. Vuodenvaihteessa pelattiin nuorten MM-kisat. Itseltäs täällä ihan kohtuullinen panos niin sanotusti. No joo, oli aika huikeat kisat kyllä. Aikamoinen lopetus meidän joko junnu maajoukkueen uralle silmien joukkueella. Aikamoinen drive saatiin päälle ja mentiin päätyyn asti. Oli kyllä hieno turnaus ja sen jälkeen nyt on tullut takaisin Jokereen ja hieno olla taas täällä ja saanut vähän virtaa mun mielestä sieltä mukaan, että se on ihan hyvä. Mikä merkitys täällä on sulle täällä MM-turnauksella? No on totta kai, että se on iso turnaus, se oli mulle tosi tärkeä ja ihan kauden päätapahtumia ja mun mielestä se meni omalta osalta hyvin ja autoi hyvin joukkuetta ja totta kai jos voitettiin, totta kai se meni hyvin ja kyllä sillä oli mulle iso painoarvo. Kiitoksia tsemppi seuraajimmat siihen. Kiitos. Tänään erittäin tiukka matsi Jokereita vastaan. Tuntui, että maaleja ei saatu millään aikaiseksi, vaikka paikkoja oli. No joo, alkulähtö oli jo ihan sen oloinen, että maalin pelistä puhutaan ja runkosarjan sijoitukset se aika pitkän määrittelee. Ja nyt kun tammikuun tiukka ohjelma mennään, niin se on ihan päivän selvä, että ei näissä peleissä monta maalia tuu. Mutta kaksi erää 0-0, kolmanteen erää Lukko tuli sitten vähän terävästi ja ratkaisi se pelin Tukosen kahdella tahtomaalilla. Tänään oli kaksi maailmanmestari kentällä, oli Nikko ja Teräväinen. Kumpi vei voiton tänään? No en mä osaa sanoa, että kumpi pelillisesti sen enempää voiton vei. Et molemmat sai aika hyvin jääaikaa ja mun mielestä aika hyvin kumpikin pelasi. Et jos me tehoja lähdetään katsomaan, niin sitä kautta tietysti Teräväinen kun syötti yhden, mutta en mä lähde siitä sanomaan, että kumpa se enempää voiton vie. Mennään pelin käännekohti. Mikä sun mielestä oli ensimmäinen käännekohta tänään? No kyllä se näissä maalin peleissä edelleen mä peräänkuulutan sitä, että maalivahti. Että silloin pitää voittava maalivahdi olla aika iskus. Ja Zapolski on tällä hetkellä aika kuuma kassari. Että yksi maali tänään ja toiseen päähän ei ole kerettäkään maalivahti huono ollut, mutta sinne tehtiin kaksi ja Zapolski vei voito siinä kohtaa. Pelin toinen käännekohta. No kyllä se sitten niin tämä Lukon tason nosto, niin kaksi jälkimmäistä erää varsinkin Lukko oli selkeästi liikkuvampi joukkue ja halusi ratkaista sitä peliä ja oli sitä kautta niin taitavampi ja tahtovampi tänään. Näin tässä se kolmas ja viimeinen. No se on sitten Lauri Tukonen kahdella tahtomaalilla, että Koivusta teki hieno ylivoimamaali ensin, mutta sitten Tukosen 2-0 maali, niin se kuvastaa tätä Lukon tason nostoa ja tahtoa siihen. Ja sitten siihen 3-1, niin
omalla sinisellä katkojokereiden pyöritykseen tyhjiin, niin kyllä se mies jaksaa raataa ja tehdä töitä. Ei mitään, nyt lähdetään tammikuun tasaukseen. Joo, kiitoksia. Kiitos. Työllä on kasvot. Narviautosta raskaan kaluston, henkilöautojen ja moottoripyörien hinaukset, kolariarviointi ja vauriokuvaukset yli 20 vuoden kokemuksella. Päivystämme 24 tuntia vuorokaudessa ja varastoimme ajoneuvot aidatulla alueella. Kun liikenteessä sattuu vahinko, hinausliike ja kolarikorjaamo Narviauto palvelee hyvässä yhteistyössä vakuutusyhtiöiden kanssa. Amarillo tarjoaa aitoa Tex-Mex-ruokaa mausteiseen makuun. Suosittujen fajitasten ja burgerien lisäksi isoon nälkään kunnon pihveä ja sampler-annoksia. Siis pelin jälkeen Amarillo. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Rauman lämpökartano Oy on raumalainen perheyritys. Kokemuksemme 25 vuoden ajalta antaa takuun onnistuneista kotisi lämmitysratkaisuista tai uuden ilmeen luomisesta kylpyhuoneeseen. Urakointikohteitamme ovat kaikki alaan liittyvät rakennus- ja korjaustyöt aina omakotitaloista suuriin laitoksiin. Rauman lämpökartana Oy. Sen takana on tuhansia tutkimustunteja, alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa, ennaltaehkäisevää turvallisuutta, nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Kurvaa Karlaan. Karla huoltaa ammattitaidolla ja asiakasystävällisesti kaikki autot. Lisäksi kerrytät bonusta kaikista huollon palveluista ja varaosaostoista. Hankin nyt Goodyear tai Sava-renkaat Lonsin kumista. Saat 12 kuukautta kulutonta ja korotonta maksuaikaa Resurssbank-rahoituksella. Goodyear-renkaista 100% feel good -takuu. Jos et ole tyytyväinen, saat tilalle uuden tuotteen tai rahasi takaisin. Tule Lonsin kumiin. Minun kotikaupungillani on oma kieli. Puutaloidyllia. Hieno historia. Monia museoita. Talouskunnossa. Ja tervetuloa Lukko Jokerit ottelun jälkeiseen mediatilaisuuteen. Lukolle kotivoittoja, kommentit ensimmäisenä ottelusta antaa Jokeritten päävalmentaja Tomek Valtonen. Ole hyvä. Mun mielestä oli erittäin tasokas, vauhdikas ottelu. Kahden jälkeen Raumalla 0-0. Me oltiin tyytyväisiä siihen. Ja lähdettiin pelaamaan, yrittää kärsivällisesti hakemaan maalipaikkaa. Ja sitten Lukko sai siinä sitten muutaman chanssin ja
käänti ottelun voitoksi. Mutta tietysti viillä viittä vastaan pärjätään, mutta viillä yhdeksää vastaan, niin se on vähän haastavaa. Mutta tällä kertaa näin. Kiitos. Ja sitten kotijoukkueen päävalmentaja Risto Duff, onnittelut voitosta. Kommentit, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tämä oli tämmöinen sarjataulukko, kun katson, että oli perinteinen viiden pisteen ottelu. Elikkä mikä se ero meidän ja jokereiden välillä oli. Ja se oli sillä tavalla merkityksellinen peli. Niin kuin tietenkin kaikki, mutta tässä meidän keskeisessä asetelmassa. Ja pelin tärkeys näkyy siinä, että molemmat on samaa mieltä kollegan kanssa, että vauhdikkaan pelin. Ja aika tiukan niin kuin puolustuspelin molemmat. Ja toisessa erässä aavistuksen rupesi kääntyä niin kuin meille päin. Meillä oli ehkä sitten semmoista kotijoukkueen ehkä semmoista pientä innokkuutta ja enemmän, ja pystyttiin sitten ihan maalipaikoiksi realisoimaan sitä peliä. Ja vastaavasti taas pystyttiin puolustamaan aika hyvin, että ei annettu sitä mahdollisuutta vastustajalle. Sitten kuitenkin tarvittiin semmoinen yksilön virtuositeetti, niin kuin monta kertaa kuuluukin. Eli tällä kertaa se oli Koivisto ja Tukonen, jotka sitten hyvällä haastamisella niin pystyi maaliasti kiekon laittamaan. Ja mun mielestä ansaittu tulos. Hyvä peli kaiken kaikkiaan, ja vastustaja oli erinomainen. Kiitos.
Nimi, numero ja pelipaikka. Olli Sipiläinen, 39, laita hyökkäjä. Perhesuhteet ja harrastukset. Vaimo ja pari lasta, pari koiraa ja siinä se aika meneekin. Onko sinulla joku siviiliammatti opiskeltuna, kun joskus tulevaisuudessa aika heittää hokkarit naulaa ja siirtyy eläkkeelle? No joskus on ammattikorkeakoulusta valmistunut prosessi kautta ympäristötekniikan insinööriksi. No, ketä sä luokittelisit sun esikuviksesi jääkiekkoilla? No Imatralta löytyy muutama, Jose Pekkala ja Jari Lippojoki, niin ne oli paikallisia suuruuksia. No, sulla on pitkä ura jo takana, monenmoista pelimiestä ollut siinä vierellä ja kopissa kuin kentälläkin Suomen mestaruuksia. Kuka on paras pelaaja, kenen kanssa olet koskaan päässyt pelaamaan tähän mennessä? En tiedä, onko päässyt pelaamaan, mutta samassa joukkoissa ainakin. No, viime vuonna oli muun muassa pari, kun oli työsulku, niin Lars Elleri ja sitten oli Rich Beverly oli meidän joukkoissa Jyväskylässä. No, kun sä kuulut joukkojen kokeneeseen kaartiin, mitkä sun vahvuudet on kentällä ja etenkin kopin puolella? No kentällä on aika rauhallinen kuin siviilissäkin, että en hirveästi höntyile ja aika sellainen tasainen suorittaminen, että hyvä ja huono päivä ero on aika pieni. Kopissa yritän välillä aina tsempata siellä ja luoda henkeä, että oltaisiin sitten jäällä valmiina. No, mennään sen verran kopin puolelle. Ketä Lukon kaverista on semmoisia, ketä sä pitää eniten ääntä noin niin erätauoilla ja pelipäivinä sun muuta? No on tuo Tikkasen Harri ainakin on paljon äänessä ja sitten Honkaheimo jo. Ja Mikkola Ilukin on siellä. Jokainen menee tyylillä, että ei se ole aina luontaista olla niin äänessä, jos on vähän hiljaisempi kaveri, mutta kaikki laittaa oman panoksen kuitenkin. No, jätkäporukkaan mahtuu aina hurttia huumoria. Kenen vitsejä niin sanotusti ei jaksa enää välttämättä kuunnella tuolla kopin puolella? No, ei tässä nyt ole kausu vielä kuitenkin aika alussa, että ei ole vielä ruvennut tulemaan korvista ulos, että ei ole sellaista vielä. No, mitkä sun henkilökohtaiset tavoitteet on tulevaisuudessa? No, tässä nyt mennään ihan kausi kerrallaan, että pyritään saavuttamaan joukkoina jotain suurta, että siinä että ei tässä nyt itsellään hirveästi ole vuosia enää jäljellä, että pyritään pysyy ehjänä ja pelaa mahdollisimman hyvää lätkää. Tämä on tähän pieni veikkaus suora. Mitä veikkaisit, kuka voittaa SM-liigan pistepörssin tällä kaudella? Jaa. No, Vahalahti on ollut nyt suunta ylöspäin, että kyllä se Vahasen ottaa. No, aika isoja jäähyjä on jaettu, pelikieltoja tänä vuonna. Ketä veikkaat, että on jäähypörssin kärjessä? Kyllä se Ruutuhelmellä aina sen verran, saa muutaman huilin aina, että varmaan se. No, Lukon tämä kauden joukko aika hieno sekoitus kokenutta ja nuorta kaveria. Itse kuulut kokeneisiin kavereisiin ja nuoren jäsenille on ollut paljon rosterissa. Mitä veikkaat, kuka on se kaveri, ketä breikkaa tänä vuonna viimeistään läpi? No, Niko Joni on pelannut hyvin, että ottanut paikan joukkueesta ja pystyy tekemään pisteitä. No, tässä kaudessa SM-liigassa saatu kovia paluumuuttajia, Nummelin, Haakman, Rynnäs, JNE. Jos ajatellaan kaikki pelipaikat, niin kuka on sun mielestä SM-liigan paras pelaaja tällä hetkellä? Nyt on vaikea kuitenkin. En osaa sanoa, että vaikea kysymys. No, otan tähän loppuun vielä ehkä vaikeampi tai helpompi kysymys. Kuvaile Rauman Lukon tämän kauden joukkuetta kolmella tiukalla sanalla. Taistelevaa, sitkeä, uhrautuvaa.